se oli ihan sama. Ei tullut mitään yllätyksiä. Ei oikeastaan. Okei, joo, kyllä. Sehän on. Sä tunnet koirassa aika hyvästi. Joo, et ei ollut niinku mitään siinä, että... Niin. Et mä sen leikin jälkeen siihen viehelle, niin arvasin, että kun sen lelu, kun mä teen tottiksessa sitä, että mä ryöstän siltä juttuja, aivan. niin... Joo, kyllä. Arvatenkin, että se ei siitä, silloin kun se kääntyy ympäri, joo. Okei, justiin. No se mitä me nähtiin Karinan kanssa sun koirasta tänään, niin on sosiaalinen koira, joka ottaa itse kontaktia vieraasiin ihmisiin. Lähtee vieraan henkilön matkaan ja myöskin siinä tarjoaa kontaktia. Antaa käsitellä. Jälkeenpäin sä huomaat ja oot varmaan tutustunutkin koiraan sen verran, että sä tiedät kuinka dominoiva se on. Se dominoi jälkeenpäin. Mutta sitä ei näkynyt siinä itse käsittelyssä, eli sitä ei näy myöskään lomakkeessa. Mutta sillä niin kuin vain tiedoksi, niin kuin tiedät. Ja sitten tosiaan takajo ei nähty ensimmäisellä kerralla, mutta toisella kerrallahan sillä oli nopea lähtö ja se tarttui siihen hieman viiveellä siihen, tai se pudotti sitä välillä sitä rättiä, mutta kiinnostui siitä ihan selkeästi. Ja sehän kiinnostui siitä silloin, kun te kävitte niin sitä katsomassa. Ja silloin kun mitään ei tapahdu, eli aktiviteettitasossa 3 minuuttia paikallaan, ensimmäiset 2 minuuttia rauhallisena, ei mitään. Sitten ruvetaan vähän niin kuin sitten pitää vähän liikuskella ja vähän katsoa, että voisiko tässä tehdä jotain muuta. Mutta sitten taas loppupuolella rauhoittuu. Eli sitä ei jatku. Uteliaisuutta me katsottiin sekä etäleikissä, haalarilla, räminällä ja aaveilla. Ja sun koira näyttää etäleikissä suurta uteliaisuutta, eli pienellä viivellä vaan menee sinne piiloon ja löytää meidän etäleikkiä ja vetää sen ulos leluineen sieltä. Ja siitä sitten lähtee leikki. Sitten taas uteliaisuus haalarilla, niin se ei ehdi ajoissa. Eli kun sä istut ja kutsut sitä, niin se ei vielä siinä vaiheessa tuu, vaan pyydetään, että sä käyt vielä toisella puolella ja annat sille vähän lisää aikaa. Äänellä taas yhtä nopea, sä mennyt puoleen väliin, sitä räminää. Sitten koira oli jo siinä tutustumassa siihen. Ja aaveissa sama juttu. Puoleen väliin aavetta, niin koira on itse tutustumassa jo aaveisiin. Eli uteliaisuutta koirassa kuitenkin löytyy. Jossain määrin se tarvii sun apua ja haluaa sun apua, mutta toisissa niin se toimii aika yksinkin niissä ja itsenäisesti. Pelkoja kun katsotaan, niin nehän on siinä haalarilla ja ääniräminällä ja sitten myöskin aaveilla. Ja yritetään pelotella ja sekä haalarilla että siinä räminällä, niin se tekee väistöliikkeen, mutta katse pysyy siinä kohteessa. Eli katse haalarissa tai katse räminässä. Ja sitten aaveissa ihan semmoista vähän niin kuin se kääntää pyllyään ensin niitä aaveita kohti ja sitten se tosiaan niin kuin vähän vaihtaa sitä painoansa, kun ne tulee lähemmäs. Eli se ei ole enää niin kökkis, vaan se oikeasti vaihtaa sitä painoaan taaksepäin, tapaa jaloilleen. Aggressiota kun ollaan yritetty katsoa etäleikissä, ei minkäänlaista. Haalarilla sillä vähän heräs. Se oikeasti niinku murakki siinä ja haukku. Ja ehkä enemmän se muriina siinä, mikä oli semmoinen vähän karvatkin nousi kyllä selässäkin. Mutta sitten taas minkäänlaista puolustusta ei sitten ollut. Minkäänlaista puolustusta ei näkynyt aaveilla. Jäljelle jäävät reaktiot me katsotaan haalarilla ja räminällä. Eli nämä sun 2 ohitukset, mitä sä tekee. Ja siinä me katsotaan, että onko jäljelle jäävää pelkoa tai jäljelle jäävää kiinnostusta niin jäänyt niissä ohituksissa. Ja haalarilla sillä jäi ihan selkeästi, niin kuin huomasit, jäljelle jäävää pelkoa. Eli se halusi välttää siitä väliköstä kävelemisen, että se pääsi sen puun ympärillä tai sitten se tosi niin kuin vaikeasti yritti tehdä itsensä pieneksi siinä haalarin ja puun välistä. Ja sitä se teki useamman otteeseen. Sitten taas pelkoa äänellä, niin ihan niillä ensimmäisillä, niin se oli vähän niin kuin, että tuleeko tässä niin vielä jotain. Mutta ei niin kuin, se oli vain niin yhden kerran. Sitten se käveli ihan niin kuin toi sitten lauantain kävelyllä.
Leikki alussa ja lopussa ihan identtiset. Koira ei ole vaikuttunut millään tavalla, ainakaan niin kuin leikin puolesta tästä radasta. Se leikkii yhtä niin kuin kovalla innolla ja tarttuu samalla koko suulla siihen leluun. Sillä on myöskin puruote ja taisteluhalua, kun me katsotaan siinä testinohjaajan kanssa, niin se tarttuu koko suulla. Tai oikeastaan ei. Se tarttuu etuhampailla siinä taistelussa, mutta se ei vaihda sitä puruotetta millään tavalla sen jälkeen. Mutta sitten taas näissä leikeissä, missä te leikitte kahden kesken, silloin se tarttuu koko suulla. Eli tämä on semmoinen, mitä on todettu, että se on perinnöllistä. Ja laukaukset. Puurokoira. Ei. Se kuulee jokaisen laukauksen, se reagoi, että sieltä se tulee, mutta se palaa aina leikkiin ja se palaa myöskin siihen passiiviseen. No. Eli ei mitään ekstraa niissä. MH suoritettu. Ja. Sä oot aika nuori. Sä oot 1,5. Eikö tää lasten testi? Lasten testi. Niin. Nimenomaan. No niin. Kyllä, nostan aina hattua semmoisille, jotka tuo koiransa nuorelle, nuorena, koska se, että ne ei ole saanut niin paljon sitä opittua eikä niin paljon niitä niinku, kokemuksia, niin sehän on tehty semmoista. Tehty. Ruotsissa päästäisiin jo 12 kuukautiset, mutta täällä me ollaan vähän isompia.